No niin, ja sitten niin tämmönen niinku... Yksi kysymys on pakko, että niin, onks vaan tulta perkele? No niin, no se. No se. 16 tuumarit saatana. No mä en kato, että mitä vittu. No, laitaks se, että rinkiä tossa? Rinkiä? Joo. Mä voin kokeilla, että tää lähtee. Laita sportti päälle. Kuvas päälle. Tää puku tuota. Viimun tapu. Ei, laita nyt vittu. Laita nyt vittu enemmän kaasua sinne. Saatan. Kyllä mä viitti, kun täällä on mummoja ja noita. No, katsotaan joku toinen paikka sitten. No siinä on joku kutonen. Laitatko sä tän tänne jakoon? Joo, no se vaan riippuu susta, että saako laittaa joku. Se riippuu susta, joku kutonen. Saako laittaa? YouTube. Tosta meni noin. Eikö saako laittaa? Saat laittaa. Tosta meni noin paska. Tää tämmönenkin on. Se on hyvin se kammassa meni. Siinä on Alappin. Alappin. Ket? Laita musiikki. Vittu soittaa se musiikki. Laita nyt. Mitä radiosta tulee? No ei ainakaan tästä. Kamerasta mitä ei tule. Siellä mitä, mikä James Deanin, James Deanin, James Deanin, James Deanin. Siinä on vanha termostaatti. Se on, oota, pörkele. Tommosta paskavettä siellä. Toi. Ollaan se uusi, ei ollut kuin 22 euroa toi. Muovinen. Mä luulen, että jos se on halki, niin... Se olisi tää nussi. Oi, pörkä. Mitä? Asyöljyä, saatan. Mutta missä on kudit on? Ei oo. Ei oo. Ja sitten pienellä ledinoi polttimat. Niin, vähän no, leditystä. No tää on muutenkin, tää on tuo... Facebookissa tuolla rekisteriä. Ei mitään, kun se on salainen se meidän asute. Niin, ja se on. Te asutte tuolla Kanarian saarilla. Joo. No ei, me on poltin jo. Ai vittu, tää oli jäätty, saatana. Tänne muuten jäätty. Ai jumala, tänne jäätty, saatana. Ai vittu, tänne jäätty. Saakeli. Että joku jenerings on käynyt. Joo. Niin. Pitääkö mä kuvausta päällä? Turvallisuus. Turvavyö, kun joku kotonen on tässä näin ojaamassa satana. Kammessa tässä mennään jo. Varmoilla hyvillä ajoilla. Jo. Älä nyt tuu sillä niinku veljees. Mitäs veljees kuuluu muuten? Ihan jees. Se osti Meerisoukussa pakettiauton lajissa. Joo.
Tästä tulee uusi video. Tästä on nyt 2 pakettia videota ja näin poispäin. Perkele. Ei. Oi, saakeli. Tän automaatilla vittumainen. Hei, mä tiedän yhden paikan kamalan. Toi, no. Mikä toi pirkkalaisti ja missä sossu on se. Niin se. Sielläkin on liikenne. No vittu, pitäis tulla yöllä tänne. Joo, käydään mennä. Kyllä, tässä on. Itse en aja, perkele. Saisit joskus kokeilla, kun on. No, mä olin 2 päivää selvin päin tossa. Ei, mutta siis oikeesti olin 2 päivää selvin päin. Kyllä se on hyvää maksalle. Mä en nyt tiedä, onko se nyt hyvää sotuna maksalle. Vitutin vaan sillä lailla, kun ei saa nukuttu tuntiikaan, ettei saa nukuttu. Eikö sulla niitä pampuloita? Ei oo mulla sitä. Tiedänkö tuo, se, mikä tää kalhun pärre? Joo, niin siellä sisään. Ei, joo, niin. Se on muuten uusittu, saatana se. Siinä on kaikki uusittu, se koko. Joo. Niin tota, se on uusittu koko ehlan hoitoon se kerrostalo kaikki. Joo, no ei me mentykään sitten sinne. No, mutta ei se, ei se, ei se, ei ja se. Niin siis sinne mä luulen, että ei, se ei. Tuolla on se. Joo, no voidaan sielläkin käydä, sielläkin käydä sillain, jos mä kuvaan tässä näin, niin tulee hyvää videota. Hyvässä kahvassa mentiin. Mutta tänne tulee mukavasti lämpöäkin. Mutta kun tämä Jeppu Kutonen on tämmönen ihminen semmonen, että ei pitäisi olla se manuaali, mutta kun täällä on tämmönen automaatti. Pieni automaatti. Niin, täällä on tämmönen automaatti. Mä oon kyllä itse sitä mieltä, että automaatti on paras. Käydään kattoo mun peruuttaa, että laitetaanko vähän pottia? Laita jotain. Tässä voisi olla hyvä. Kato, muistitko sä? Pyörä jäätyy. Ei, älä nyt pyöräytä tässä ympäri. Tää menee mennä videolle. Pyörikönen mopoauto pongattu. Pääset YouTubeen, perhana. Noi, tyttöraukka. Tästä ei saa muuta kuin mennä. No mennään tän kautta. Mennään tätä kautta. Tässä tulee leimakin. Tän saisi vielä jo katsastukseen. No niin, jäneni aina suosittelen. Toukokuussa, niin. Tää vasta. Se iso ratti. En mä sano mitään, kun tää menee nauhoilla. No perkele. Mä ei ainakaan Mersun ratti. Mutta kun sä sanoit, sillä on euton siinä Mondeossa, että siinä on niin pieni ratti. No en minä muista. Sulla on se pieni. Vittu täällä tulee kyllä niin kuuma. Tulee nopeasti. Tässäkin on vaan paskana tän puolella, että sinne tulee koko aikaa lähtee. Mikähän täällä on nyt? Nyt on lämmökki, tollaan hyvä, kun on termarit vaihdettu, niin pysyy nyt puolessa välissä. Ennen se oli tossa ensimmäisellä valkosuunnalla. Mitä toi Mazda? Onks toi Mazda kiihdyttelee, saatana, tossa? Se on muuten aina, se on saatana aina, jos on BMW tai joku, saatana. Tosta mennään nää mutkat, nää on hyviä. Niksu! Niks mun muisti? Niksu meinas eilen ajaa päin saa. Niksu? Oletteko te sen kanssa välissä vielä? Ollaan. Niin, ei tää nyt YouTubeen, niin, tota, ei saa antaa sitä oikeeta nimeä, mutta... Se on Niksu. Niin, Niksu. Roopeli. Niin. Ui perkele, voi luoja, saatana.
Nyt menee kyllä hyvässä kaumassa. Tiukka on käynyt jo kaumassa. Meni nauhalle. Nauhalle, kun tänne, niin vasemmalle. Tällä on kyllä niin helppo vetää linkusen. Saako kuvata vielä? Saa, jos riittää akku. Riittää, kun mä sanoin, mä otan tää Nokian eri... Mikä tää erikoiskoe? Tää on tämmönen niinku... Mä oon tässä tämmönen vaan. Ei mä oo mitään autokoulun vettä, eihän. Eihän mä oo. Laita mursulla. Mikä? Missä? Mä kuvan tällä niinku tälleen suoraan, niin sitten näkyy sliceit paremmin. Pizza sliceit, tuota slarit ja skitsmarit. Mikä vuosi on? Kärsiä peruttoria. Kysärin kitteris, millenium meni, mitä hän sitä sit tekis. Paljon sun kello on, 2016. Jos oot myöhäs, voidaan treffaa sun tulevaisuuden voi. Pari ukemiin, vähän liian tukeviin. Meinikin nousi just ihan eri lukemiin. Kun valot jää vähän himmeni, aika matkalla kun jenni on siellä. Oi vittu, vilata valoja perkeleen. Miksi se morjesti? Mä en tiedä, kuka se oli. Oliko se Rani? Mutainen. Oliko se Rani? Oliko se Rani? Rani. Rani varmaankin, joo. Rani Mutainen. Eiku Ruutainen. Niin joo, Ruutainen. Ruutainen asuu muuten tuo toisella puolella. Ruutainen asuu muuten Tesomalla. Joo. Tunneeko sä Rani Ruutasta? En minäkään tunne. Kuvataan nyt tästä nyt. Tuu sieltä sitten. Laita nyt vähän miedommalle tuota lämpöä. Siellä tulee koko aikaa lämpöä. Niin, kun täällä paistuu perkele. Täällä paistuu. Hei, käydä morjestaan saatana. Mikä sä tiedät? Taunusmies. Mä sä tiedät. Latela. Käydä moristoon, Latela. No niin, mä käydän. Käydä moristoon, Latela. Täältä päästä sun vai? Pääsee täältä. Sehän on tonne kun tonne... Mä en tiedä, just pikkumaisesti ohi. Tuleeko tää joku semmonen, että sä pääset YouTubeen, semmonen joku musiikki saa? Mitä tossa on? Valkoinen perissä. En mä nyt vitti kuvata, kun sitten... Ai niin joo, muuten hei, mutta tässä on muuten saatana semmonen juttu, että semmonen, että jos tulee musiikki tähän, niin kuin, tähän videoon, niin sitten YouTube kieltää sitten se, saatana. No, sekin perisestä. Käydään morjestaan Latelaan. Ui saatana, katso ne. Älä katso. Älä katso. Ui vittu. Ei, mutta oikeesti ne on tiukot kriteerit perkele. Tää Latelaa katso. Joo, se on se mukava käydä haastattelemassa. Ei niitä, ei ne siellä ole. Ei, mä taisin joskus soittaa sille, joskus kännipäissään. Mä en muista koskaan. Ja sitten sanoin, että tervetuloa vaan. Ja sitten sen kaveri sitten joskus, niin se laittoi sitten niin tän... En mä tiedä, tän niinku tän patskaan sitten joskus. No mutta ne on niin, tässä on nyt sanottu. Käydään katsoa, että onko latella tässä ja niin poispäin. Ja kuvaillaan tässä. En ole varma. Mutta Kaarikatu. Oliko tuo Kaarikatu? Joo, missä toi? Onks tuo Kaarikatu? Joku jokeri asuu. Kaarikatu. Mä aloitan, kun mä meinasin joskus muuttaa Kaarikadulle. Olisit muuttaa.
Vitut meni. Jumalta, kun en kaarikadulla, en muuta ikinä perkele, kun se on tota... Se on... No, en mä tiedä. Se on... Lailla kiellä. No, se on multa laita ketettä muuttaa sinne. Koska minä olen... Romanina vitti, että en ole romani. Mä oon alkoholikieltoinen. Käydään sitten kattoo, mitäs tässä nyt. Sitten nää nykypäivän dysät niin kun tekee tällä, niin tota, ne pysähtyy silloin, vaikka sä et ois niinku... Jos vaikka esimerkiksi tarkoittaa, niin jos tuossa olisi niinku... Dysä tossa saatana tyhjillä, niin se pysähtyy siihenkin. Onko se sitä huomannut? Ei. Mutta... Käydään moristoon. No vittu, se oli jo... Mies! Joskus on sanonut sä, että juu, hyvän näköinen peri. Vittu, se onkin mies. Joo. Joo, niin no, jumalauta joskus, että vittu, oi sootana, sitä kattoo peli. Sitten tulee se oksettava olotila, sootana saman tien. Nyt me ollaan tossa niin tota... Täällä latellaan se toinen. Missä se Ferrari nyt saa keli on? Siinä. Missä on? Örkele, missä tää on toi? Saksaita. No täällä on niin tota... Huolto ja varusten myyjä. 1349. Oi, eikö oo suonut avata tota vai? Oo, siis se oli kans vähän jääty. No. Tuolla on toinen latelanta. Nyt käydään murjistoon, saatana, murjistoon, perkele, käydään murjistoon, tota, voi saada jotain matskuakin, perkele. Kyllä mä joskus juttelin sen yhden kanssa, perkele, mä en muista koska, mutta vittu, mä olin niin humalassa. Mähän on absolutisti. Jes, se tietää, että Jepu Kutonen tietää, että mä oon absolutisti. Tästä on 17 minuuttia 45. Niin tota... Jos sä tietää, että mä oon absoluutista. Nokia on ihmeellinen paikka, että tässä on mukava kuvata. Tää Nokia... Tänne mun piti muuttaa muuten joskus. Jaa. Mietin mikä matkaus sitten on ollut kauppoihin. Eiks tässä on ollut niitä jotain tiilitaloja tai jotain... Rivitaloja mun mielestä. Joo, jotain niitä. Jotain semmosia. Tiilitaloja. Tiilitaloja. No, mutta näihin kun vie näihin tunnelmiin, mä katkasin.